Hei tytteli. Onks sun paha olla? Onks sulla jotain tupakkaa, kaljaa? Se on täällä ihan normaalin elämän vaan. Kysyy aina Hei tee nenäs. Mihin ne sit kuolee? Kyllä kuolee. Siihen, että HIV on ylivallannussa. No joo, mä oon vähän huomioinut sellaiset, ykköskiskalla ei ole niin hirveän tarkkoja. Eiks HIV ole se, kun se syö niitä punaisia verisoluja? Mä rupean hiljimmin polkee jalkaa. Oikeesti joo, elää ihan normaali elämä, jos ois HIV, voisin sitä syödä Siellä ykköskiskalla ei varmaan sen takia Millä sitä Vennu apua? Monta niitä on. Apua. Vennu on täällä. Vaan. Ompke. Nyt ei vedä mulle silloin HIV. Pitää saada rahaa jostain. Oh, gimme. Thanks. Niin mä pelottelin vähän sitä. R on ihan selkeä. Mut siis R Nyt! Oot sä soittanut mun faijalle jo? Mä kävin himas, aina se kyvä mulle myös niin ei, mä ammuin sen ite niin alle. Sulla on varaa. Haluatko sun hampari?